pastori. Olen ulkomaalaistoimiston johtaja ja olen ajanut nyt kaikki mutakuunnat pois Suomesta. Ne on nyt kerta kaikkiaan loppu. Mitä minä nyt teen? Syyttävät pian minua saamattomuudesta. Vai voi hyvä sisko, älä ole huolissasi. Oletko tullut ajatelleeksi kaikkia meillä asuvia venakkoja? Ai, ilotyttöjä. Niitäpä niitä. Ja jos ne loppuvat, niin onhan meillä mannet ja hurrit. Niin että jatkakaa vain samaan malliin. Kiitos, herra pastori. Ei kestä.